tulisi projektina tämmönen askumerkkinen astianpesukone. Tässä oli semmoinen ongelma, että katsotaan toi tyyppikilpi tuolta noin. Se on tommonen. Tässä oli semmoinen ongelma, että tuolla näkyykin niin toi poistopuoli, se ei ilmoitti F67 vikaa. Ja toi noin, ilmeisesti se ei poista vettä. Ja mä puhdistin poistoputken. Ja nyt mä oon tätä purkanut. Eli mä otin täällä sisäpuolella, tuolla näkyy yksi. Tuolla alhaalla toinen ja sama homma täältä toisella puolella. Ne kiinnitysruuvit pois. Sitten oli tuossa sivussa yksi kiinnitysruuvi. Ja tässä sivusta, eli toi oli se pienempi ruuvi ja nämä on ne isommat ruuvireijät. Eli tämä aukeaa sitten ja sitten tämä kääntyy vähän niin kuin konekoppa tästä pois tieltä. Kunhan ottaa myös nämä, eli toi ovejouset. Sitten pääsee täältä konehuoneen puolelle. Ja näin mä nyt ymmärsin, että tossa oli poistovesipumppu ja tää on kiertovesipumppu. Ja sitten tuolla on poistoletku. Sen mä otin tosiaan irti ja hoonasin tuossa kaksi puutarhaletkun kanssa vettä läpitte. Ja sitten mulla on tommonen viemärirassi, minkä kanssa mä vetäisin läpitte. Mutta se oli niinku semmonen ensiyritys, ei auttanut. Ja nyt mä otin toi pumpun pois. Se pumppu on mulla täällä. Mä pistin sen ruuvipenkkiin, kun mä mietin, että mä voisin testata se jotenkin, kun se on ton mallinen pumppu. Yksi pistoke. Mut ei mulla ollut mitään semmoista johtoa, minkä mä haluaisin uhrata, että mä saan siihen 230 virtaa, niin mä pistin 50 pumpun tilaukseen. Tää pumppuhan oli sinällään hyvinkin yksinkertainen irrottaa, eli tota klipsiä vähän rautti, niin sitten se pyörähti auki ja tossa noin on O-rengas. Noin. Se lähti sieltä ihan pyöräyttämällä. Viittaa siihen, että se on tarkoitettukin vaihdettavaksi. Mut nyt on osatilauksessa ja mun täytyy lähteä tekemään käsitiskiin, niin palataan parin päivän päästä. No niin, nyt tuli uusi pumppu tähän pesukoneeseen, niin lyödään se paikalle. Noin, se klipsautettiin sinne kiinnes ja lyödään tosta joku piuhaki siihen. Kumpi päin tämäkin se noin päin menee. Joo. Noniin. Pistin toi paneelin tosta kiinnes. Sitten mä pistin nämä jouset. Sitten täytyy tuon sisäpuolelle laittaa noin. Itse asiassa ne onkin seuraavat. No niin. Nyt mä sain nää tänne. Eli tuolla noin sivussa on molemmin puoli 2. Niin ne sieltä läpi. Siellä on tiivisteet välissä. Niitä ei nyt uusittu. Sitten mä rupesin katsoa, että mulla löytyi ton just sopivan kokoinen letkukara. Niin mä saan testattua sen nyt tässä tallin puolella. Painostan mä tämä suoraan Silveradon lavalle ja kiikutaan Topiojalla. Vettä se ottaa. Se ottaa vieläkin vettä sisään. No niin, nyt tapahtuu paljon asioita. Ja nopeasti. No joo. Kyllä se pumppu näyttäisi ainakin nyt toimivaa. Toinen asia on se, että olit vanha paskana, niin joo, ei tullut kalu tästä.
No niin. Jatketaan tätä, eli tähän tuli se F67 vikakoodi ja pirautin huoltofirmaa ja ne meinas, että kyse on tästä paineanturista. Tossa on vanha, tässä on uusi ja sehän sijaitsee täällä. Tossa. Noitten välistä se livautettiin pihalle. Menee siis tälleen tonne noin. Lyödään uusi paikalleen. Noin, se on siellä paikallaan. Noniin, se lähti sillä toimimaan. Se ei ole aikaisemmin 5 minuuttiin päässyt tätä huuhteluohjelmaa. Eli paineanturi maksoi 30. Nyt tuli turhaan vaihdettua se poistopumppu. Ei sekään nyt ollut kuin 50. Sinällään ihan onnistunut.